Moro. Eli me kuvataan nyt Q&A. Näitä on siis vaan vähäsen, koska Helmi laittoi nämä kaikki kysymykset meille. Ja siis ensimmäinen kysymys. Muutat autolle saarelle, et saa ottaa mukaan muutun 2 tavaraa ja 1 henkilön tai elämän ollen, mitä ottaisit? Mä ottaisin varmaan tavaraksi joku puukko ja teltta ja sitten henkilöksi äiti tai isi. Mä ottaisin... Otapas mitä siinä oli. 2 tavaraa. Mä ottaisin tavaroita, puukon ja teltan samat kuin toi tyyppi. Ja sitten mukaan mä ottaisin mun kaverin jonkun niistä. Eli lempiväri, mulla on turkoosi kautta pinkki. Mulla on samat. Lempieläin, hevonen. Hevonen. Lempipurkka. Salmiakki. Joo, enkin salmiakkipurkka. Mikä on paras, linssi, särkännivi vai PP? Eli PP eikä Powerpark. No, Powerpark. Sitten viimeinen kysymys on 3 parasta kaveria. Ja no, mulla on Heli, sitten Helmi ja Ella ja Mirelle. Mulla on nyt 4 kaveria, miten se haittaa. Mulla on Inka, Ella ja Mirelle. Joo, ja sitten me tehdään tällä videolla, tai siis me tehdään niinkö tulevaisuudessa tekemään vielä apinaiskokkaa videoita. No samaisia kuin niissä on kokkivideot, eli kaikkea, että kokataan kaikkea ja joo. Joo, mutta siis tää oli nyt todella lyhyt, mutta siis tää oli tässä, joten hyvää kesälomaa kaikille, kenelle se alkoi, joten ja kaikkea, mutta siis meillä alkoi kesäloma ja mä sain mun keskiarvoksi 8,9 ja mä sain 7,3. Joo. Ja mun isoveli sai 7,2. Joo. Ei enempää kysymyksiä tällä kertaa, mutta siis ensi viikolla tulee uskottavasti video ja mä menen metsästämään bean boots, karkkeja ja jotain. Moikka!